Laitetaan kuormasidontaliinan valmiiksi ja sitten aletaan lastaamaan kuormaa kyytiin. Pistetään 2 sinne kulmiin. Niin. Okei, nyt me on tässä kuorma tehty ja ollaan laitettu pitkamatot tuonne lavojen alle. Kuormaliinat tavaroiden yli. Sitten seuraavaksi mennään vielä tuonne pihalle, avataan sivut ja kiristetään kuorma tuonne kuormatilaan kiinni. Tämähän on niin tärkeää jo lain puolestakin, että kaikki tavarat on sidottuna kuormatilassa, mitä ajetaan. Kuorman sidonnassa täytyy tietenkin huomioida se, että materiaalipakkaukset kestää sen kiristämisen. Ei saa kiristää liikaakaan, mutta siinä täytyy olla tiukalla kiinni. Tuolla niitä matkaa.